No niin, hyvää huomenta aamupäivää Brisbaneista. Nyt kohti 3. kisaviikonloppua. Eli tänä viikonloppuna on siis tänään lauantaina kisat ja sitten vielä kisat huomenna sunnuntaina. Ja toisin kuin edellisessä vlogissa sanoin, niin itse asiassa sain vapaata myös huomiselle. Eli koko viikonloppu siis Brisbaneissa. Ja mä nyt tässä just tulin autoon. Kello on 11.30 ja mä lähden ajamaan kohti Gold Coastia, missä meidän kisat on. Tänään mulla kisaa mun junnut ja huomenna sit kisaa mun aikuiset. Innolla ootan kisapäivää ja kisapäiviä. Urheilijat on tehnyt tosi paljon töitä nyt näiden kisojen eteen, niin innolla ootan. No niin, nyt mä oon saapunut tänne Gold Coastille. Mulla on joku puolisen tuntia suunnilleen aikaa, että meillä on tapaaminen, eli kello on nyt 1 ja tavataan joukkojen kanssa 1.30. Ja jo edelleen hyvillä fiiliksillä, innolla tähän päivään. Ja tosiaan kisat on täysin samassa kisapaikassa, missä viime kisat. Eli siinä mielessä tuttu ympäristö, eri kisajärjestäjä vaan. Welcome to our tour of the world. Okay, what is this? This is a tree. Tree. I'm passing the mic to somebody who kissed this microphone. I'm passing the phone to someone who likes to bite everyone. Passing the phone to one of the people who's only wearing a jumper. I'm passing the phone to someone who's crazy, annoying, and always there. I'm passing the phone to someone that doesn't know how to pause a video and remember, Y'all, we're putting on wristbands. You guys can go to the bathroom right now, and then we will go inside, so between the warm-up pool and... Maddie, can you get my phone? No! Maddie, give me a stop there! Oh my god, stop that! It's like mirror, it's like old. I know. It's like, you don't get it, it's like the last match ever. What's one thing you can do better? 6, 7, 8. 5, 6, 7. I don't like No niin, nyt on eka kisapäivä ohi. Kisasuoritus meidän urheilijoilla meni ihan ok. Siellä tuli 1 pudotus ja sitten pari epäonnistumissa akrobatiassa. Ja niistä tuli vähennykset. Mutta muuten siis kaikki stuntit onnistu, kaikki pyrtsit onnistu ja oli muutenkin onnistunut ohjelma. Eli yleiskuva kyllä ohjelmasta oli tosi hyvä. Ja meillä oli tänään siis kaikista kovin sarja, mitä meillä on tähän mennessä ollut. Eli meillä oli 8 vastustajaa, tosi kovia vastustajia. Ja palkintoja, jossa tosiaan palkitaan top 3, niin ei oltu tänään top 3. En vielä tiedä, mikä sijoitus oli. Mutta nyt 6 viikkoa seuraaviin kisoihin, niin kovaa treeniä, niin päästään sitten takaisin taistelemaan sijoista ehkä. Tai saadaan puhtaita ohjelmakierroksia. Mutta eka päivä ohi ja innolla huomisen päivään aikuisten kanssa. Ihan aurinkoinen missä mä lähden nyt suuntaamaan kohti Gold Coastia. Eli tänään aikuisten kisapäivät tiedossa. Ja innolla odotan, meidän sarjassa on 5 joukkuetta. Ja tänäänkin kyllä sarja on siis tosi kova. Niin toivotaan vaan nyt puhasta kisasuoritusta. Niin se on taas tälle päivälle kyllä tärkein juttu. Innolla päivään ja lähdetään ajamaan kohti kisoja. No niin, Gold Coastille saavuttu. Ruuhka ei ollut paha, mutta parkkipaikan löytämistä kesti melkein parikymmentä minsaa. Mutta mä oon nyt täällä noin puoli tuntia, niin meillä on joukkojen tapaamisaika. Ja tosiaan näkee nyt taas urheilijat
2 viikon jälkeen ja ohjelmaan on tehty aika paljon muutoksia, eli innolla ootan, että pääsen näkemään sitäkin vähän enemmän. Mut nyt kohti tuonne kisapaikkaa. Ja tosiaan tämän päivän asusta meillä on meidän seurapaita, eli eessä on logo ja takana sitten löytyy kaikki meidän TNT:n joukkueiden nimet, eli meidän lokaation Brisbaneissa ja sitten Perthin 2 lokaation joukkueen nimet ja toki taas mustat housut, sitten mulla on mun Adidaksen teal-väriset kengät ja samat vyölaukut. Eli tää on tämän päivän asu, plus sit mulla on vielä tuolla meidän TNT se valkkuhuppari. Girls in the front need to get lower. Your bows are too tall. Great job. 1, 2, 3, 5, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 1, down 3, 5, 5, 6, 7, 8, 1. It's time to feel the power of TNT Wanna see electrify the day. Gold medalists and 2025 state champions for Open Level 2 non-tumble. TNT All First place, your gold medalists and 2025 state champions for Open Level 2 non-tumble. TNT All That was Open No niin, nyt on kisapäivä ohi. Ja oli yllättävän kiireinen kisapäivä, en ihan hirveänä kuvaamaan. Mutta kuten ehkä edellisessä videoista näkee, niin mun aikuiset siis teki hit-suorituksen, eli ei pudotuksia. Ja kuten aikaisemmin sanoin, erittäin kovatasoinen sarja ja sijoituimme ensimmäiseksi. Ja sen lisäksi voitettiin vielä Grand Champion palkinto. Eli ekasia ja Grand Champion, niin ei voisi kyllä olla siis todellakaan ylpeämpi. Ei ollut, tai en ollut lähtenyt niinku todellakaan siihen, että tultaisiin ensimmäiselle sijalle, joten ei voisi olla ylpeämpi. Suoritus ei ollut mikään ihan täydellinen, mutta siis ei pudotuksia. Niin tää oli kyllä todellakin todella ihana lopetus viikonlopulle. Ja onneksi pääsin osallistumaan viikonloppuun. Joten nyt on sitten 6 viikkoa seuraaviin kisoihin. Joten kovaa reeniä ja sitten nähdään seuraavissa kisoissa.